Moi kaikille, tänään minä kerron tästä videosta mun päivittäinen rutiini. Tänään on maanantai ja tänään on mun vapaapäivä ja mulla ei ole työtä tänään ja minä heräisin kello 12 päivällä. Mä nukuin paljon tänään, koska mä olin väsynyt ja mulla ei ole työtä tänään, siksi minä nukuin paljon kaikille. Sitten minä menin suihkussa ja minä pesin harjata hampaat ja sitten minä menin keittiössä ja minä tein ruokaa ja mä soin ruokaa. Sitten minä menen kauppaan. Minä tapaan mun kaverin kanssa. Hän on nepalilainen kaveri ja hän on, me emme tapaamme kun hän tulee täällä ja mäkin tulee tänne. Sitten me tapaamme tänään. Minä näin ja minä en tiedä hän on siellä, mutta se oli tosi hienoa, kun minä tavan mun kaverin kanssa. Mä olin tosi iloinen, koska hän on mun hieno ja kiva ystävä. Ja sitten me puhuimme paljon ja sitten tulimme yhdessä. Ja sitten hän puhumme paljon hänen kanssaan ja sitten mä tulin kotiin. Mä tein ruokaa. Sitten minä soin. Ja mun päiväsi oli tosi hienoa ja mukava päivä. Kiitos kaikille, moikka!